Sobat olla vaiku sobii päivän laskus. Ei ne tuu vain lämmöä, ei mitä maastu. Ne olla se voitus eri jyttimes kontekstois. Jätkävä paginua koko mieronke, ka sama aika heini kenen. Ei niilöis voi katsoa sinun perheens tarinua. Ei niilöil ole merkitsysty, Moises luotu. Ei tiellä nielle näitä mitpalla kruutat, miten ne tristikansalvoja merkitä. Koncha niilöi katsoo vaiku omi lotskil, kuda mien kautin, että ei osutetaan nimille paitsi eri juttuilla, onnakko kuita etnisellä. Missä tiettävänne on imperialistisen logiikan periä? No. Kas siitä minul maiset kootvat, kuda mis tjuusvuitsin rounokuolisin tytti olla puoksu silloin, koncha suoriuvun kruutti. Mi on mieltä kiinnitte joku yhtälä suvaitsen kruutti, tiettävänne suvaitsen, tai suvaitsen suoriutuon niilöi. Ka silloin on ylen tietoinen tässä, kun toiset ei ellennätä, mitä minulla on piel, mitä se minulle merkitsee. Heille minä olen vaiku eri juttuni. Onko sulla feresi? On. Onko se tehty itse? On. Ihanaa! Kiitos. Upea. Kiitos. Mä koitin tehdä vienan karjalaisen mallin, mutta Joo. taitaa silleen uhtuan stiilua. Puoliso on luvannut mulle, että sit kun me järjestetään meidän hääjuhla, Joo. niin se tekee mulle loppuun feresipuvun. Kaikki kankaat on ostettu valmiiksi, mutta No. vuosia ne ovat siellä hyllyssä odottaa. Siekin olet karjalainen. Kyllä, mutta mun suku ei puhu karjalaa. No. Me ollaan suomenkielisiä karjalaisia. No, jep. Armas. Oi, prosti. Hyvä kun tulit. Terve! Terve. Oi, mummoci. Oi, dai tuot kukuun. Oi, Oi, mummoci. oi. Terve, hei. Oi. Pikkaraset jäänjöitä. Oi nyt njapit. Chummat njapit. Kuinka se paitu? Tässä on minun mango. Se on se sama brändi. Tää on samaa kuin niin. Joo, koska tää on niinku peukalonauha. Okei, koska mun ensimmäinen foray noihin, mikä tää nyt on, perinnekäsitöihin oli lauta- ja pirtanauhat. Joo, Mä joo, rakastan sama. niitä. Kyllä. Saanko ottaa sinut kuvaan? Joo, ota vaan. Teemme pienen elokuvan. Jep. Minkälaisen? Se käsittelee niin kuin karjalaisuutta Okei. ja urbaania karjalaisuutta. Ja... No pakko myöntää, mä oon hyvä esimerkki. Sä olet. Jep. Koska siis mun kummatkin vanhemmat, niiden kummatkin suut on karjalaisia. Okei, mistä päin ne on? Parikkalasta. Parikkala. Parikkalasta Venäjän puolelta ja sitten Tohmajärveltä Suomen puolelta. Okei, joo. Mut Joo, joo. mun vanhemmat kasvoi Lieksassa ja mä kasvoin täällä Uusimaalla. Joo, Joten joo. no, mulla on niin kun, itse asiassa mä kirjoitin siinä noissa mun infolapuis myös. Toinen mun rukeista on mun isomummun vokki. Eikä. Joten Wow. siis meidän suvussa ei puhuttu karjalaa, mutta ne, jotka asu Venäjän puolella, jotkut sanat oli esim. Vokki, Joo. eli rukki. Jep. Niin. Mun fajan perheestä, mun fajan Luumäeltä. Oh joo. Ja siellä niinku tee on sitä on kutsuttu tsäikkä. Ja sitten puolukat on puoloi. Joo. Tee on tsäikkä. Puolukat on puoloi. Joo. Ja Kyllä sitä, mikä tää nyt on.
kulttuurillista, myös kielellistä vaihtoa on ollut. Onnakko ei sulen chomaan nuuen tieolenko, ja kudakui monia kuklani, osobeno konsa suoriuvuu kosto. Vahnan, naisellisuuden kantakuva. Minulle se merkitsee ihan tostu. Olen opastunut kuukon vemmeläisyys pastoo minus läpi, tai kun se on monia dielo kudamalla en voi nimitä hot tahtoisin. Katsuusvut kudamiise havaitseuvuttaa olla minus eri juttuet minkumaiset karjalasuohliittujat, kun se on mitäkin kudamoa ei minus näe, jos en tahtoa sitä osuttua. Kakon se suuri brihajoukko käveltä minun siiritsi, tai tien kuosutan milgi busanjakal, tai lesbiankul, tai ukon vemmelehen alitsi käviel. No, se reaktiimi minul on monen instinktuolta liittyy minun turvallisuuteen. En tiedä mitä minus tuumaita, no parahin on olettu, kun en mitä hyviä. Sen peri olen silloin toitsi aimu varbahilla, lähivuosin olen ollut. Se on eriytyskokemus, minkumaiset karjalasuohliittujat. Yhtälä toisen juttuet sortokokemukset varmaan lujahki vaikuteta toinen toisi, tai siihen kuinka moisih tilanteissa on, mittumal se rungas tuntuu. Olit Lolita? No, minä olin Lolita subkulttuurissa lapsessa tuina 11-vuotiaiksi 13-vuotiaiksi. No, mitä Lolita-kulttuuria, mitä se kiinnitti sinun mieltä? Mitä se oli sinun jenjämyä? Jokin sanoo, vai no, kun juuri se tulee puittu, kun sen maailman kautta, kun ponilainen popkulttuura kiinnitti minun mieltä, niin siitä sitä ei sitten tiedä, kun alkoi nähdä, että oli tämä osuttaa hyvälle, mikä kahden tämä on. Tai suoriudutaan, kun ihmiset ovat niin nikussa. Tai en se vai se estetiikka oli mieleen. Tai ihmisellä oli aina oltiin reaktiot. No. Niin voitko kuin vähän sen ennen kun minä katsotaan, kun olen voitko kuin kummu. Juuri se kun on ollut neitsykäinen, niin siinä iässä on voisi sitä tuumata, kun se on voitko kuin vastaus sitä, mi on neitsyel mielty myö, jorkasit kruusivottaa, suloit elätittaa. Se. Eikö sinulla olemainen Jukkani oli tässä? Tai sen juttuni? Sen eri brändi. On se mielenkiintoista, kuinka voi ottaa tietkö toisessa ajassa yleensä inäsmoisessa. Se voi olla itselle mielenkiintoinen. Mulle ylen voitko kuin ultrafeminiininen stiila. Tai nykyään voitko kuin se on henkilöinen voittaminen identiteetto, kun olen butch. Niin minun stiila on enemmän musikaalinen tehtäväinen. Ihmiset voi tuomita mitä he tahtotaan koulua musikaalista. Minun butch-stiila on toinen vähän sen enemmän flamboyant, kuinka ihmiset boksat tuomita. Kun musiikat suoriututaan, minulle se on musiikallista ja minulle se on butch. Buza butch. No, kanin mietin juuri kysyä, kun oliko most overlap moisen kuklani keräilyn ja Lolitanke? Oli äijän. Ja mietin kun itse kun
yhdistän lolita-kulttuuran kuklanjaloihin tai tyttilöihin. Taas mietin, kun oliko se vaikut sen, kun se stiila itsessä on vähänmoinen kuklanjin jyttyni. Tai tässä tulee moiset tytit mieleen, joka makes sense. No. Makes sense. No, on se puittu kuin se estetiikallinen voitti tästä niin se puittu kuin tarkoituksellinen niin se kun juuri tahtuta osuttaa toisella. No tiettäväinen sulla lailla puittu kuin kuklaniinkaan niin se puittu kuin Ylen put together niin kuin ihmiset ei paksu suori vuo. No, minulla oltiin kuklannit. Minä tykkään puittu kuin tässä doll customizing jaloista minulla oltiin kukaiset. Tai tahtoin voisi tahtoin pullipin äijä tai eri juttuisia ball jointed dolls. Oliko sinulla mittomia kuklanjiloja sinulla oli? No, enemmän Monster Highta. Se tämä Ever After High. No. Ты увлекаешься Monster High? Не то чтобы увлекаюсь, но недавно я решила посмотреть просто все по Monster High. Вот. Я посмотрела весь сериал на Ютубе, я посмотрела все фильмы. Вот, а потом мой интерес вот так вот пропал. Блин, Офигеть. гиперфиксация. У Ульяны был свой клуб Monster High. Петрозаводский в Лотос Плазе. Нет, не в Лотос Плазе. Лотос Плаза, Макси. Что еще? Тетрис. Подожди, Лен. нет, в Лотос Плазе не было, даже в Лотос Плаза еще тогда не было. Макси, В наверное. Тетрисе и в Максе были сходки поклонников Monster High. Обалдеть. Какой твой любимый торговый центр, кстати, Петрозаводский? Не знаю, наверное, Лотос Плаза, потому что я не люблю много людей, а Лотос Плаза это то место, куда я приходила в такие часы, когда там никого не было. Вот. Ну, Лотос Плаза, конечно, по сравнению с некоторыми финскими центрами выигрывает. Вот так. А много людей было на сходках в Monster High? Человек 15. Ого, Я думаю, что это возраст много. был от 8 лет до максимум 13. У тебя сколько было? 11-12. Класс. Просто я нашла, я не помню где. У меня была самой группа, другая группа, где я продавала кукол Monster High. И я просто приходила с огромными сумками на эти встречи, и вытаскивала кукол, показывала, и потом у меня их покупали, потому что это было дешевле покупать у меня их, потому что моя мама их возила из Финляндии, тогда евро был очень дешевый, и, в общем, мы немного на этом зарабатывали, но и другие люди могли тоже дешевле купить кукол. Вот. И что? Что я хотела сказать? Кто у тебя любимый персонаж на Monster High? Блин, это какой-то очень жестко сложный вопрос, потому что я пытаюсь выбрать, но мне во всех персонажах что-то моих любимых, что-то нравится, но что-то как будто не до конца нравится. Мне нравится Спектра, мне нравится Гурия. Дракулаура. Дракулаура, она мне нравится просто потому, что это была моя самая первая кукла.
Yksi kerta, missä kirjan julguantu Pruasniakas, istuin kruutat piel stola, kudomas oli suomilainen, tommoinen karelaistaustainen suomilainen. Siitä millä mä oikein ruvettiin pagisuttelemaan minun sovista perheen taustas. No, hyvässä mielessä kerroin omassa historiassa. Osoben ku karjalainen minun sobis netelennettees. No, suomilaista pidä vähäksi avuttua. Ka siitä tämä suomilainen rupee itkemään. Kertoi, ku olen nenga väikäs, ta kuonpa kauhiastarin. No sit rodjuhmainen kuita käytetty olo. Kun minun perhehtä meidän historia olisi mitäkin traumapornoa hienelle. Yhtäkkiä tjuustvuitsin, kun tässä paginas roihki mitahto transaktsia. Kun minun historia tai minun sovat oltais mitahto tuote, me oli ossettu. Tytti. En oikein malta selittiä mintään. Moisin, että kokemukset puoksu olla. Luopu. Ja punikka. Vähän sille hiljaiset olla. Luojin 5 eri luotusta Jamutanoa. Tämä on kodi. Siellä on sanat karjalaksi. Idejuamoinen, jotta perheet voi tuttavustua karjalan kieleen. Voi elostua niin kerran. Miksi sinä valitsit moisen muun? Jos voit kertoa. No, minä sain idean da inspiraation Nukketeatteritalolta. Minä on tiellä minun koin lähellä on Nukketeatteritalo. Muga. Se on Övessellä. Tyttiteatro. Muga. Miksi Bos on Vessellä sinun mielessä? Tyttiteatro. No, minä olen aina suvainnut Askarilla. Luotiin jotakin pieniä dialogeja. Kodi on yksi teema, on intresnoi luodia kodihelittäjiä. Pikkarisia kotiloita tavallaan. Tämä on vaikka yksi niistä 5. Suotko hänellä kiet? Kusapa kiet olla? Kusapa kiet olla? Сос. Ой! Бабу, прости-ка. Прости-ка, ману. Я вот таркаюсь. Mina думаю, что меня näytän голым pro. Eikö et joulu? No siitä. No. Mitä Puapo sanoo punukalla? Mi on tämä uusi piercing. Ei kun toisaalta. Joku pitää työntiä sen jolle. Meidän ajassa ei ollut
subkulttuuru. Me olimme ainoastaan pankit. Babon pidi sanoa karjalan kielessä konikoinen. Mitä? Karjalan kielessä konikoinen. Baba sanoo. Karjan kielessä. Zakon. Tytti katseloo. Tytti lugoo omamuolehtii. Tytti suvaitsoo Ruppievan Jelenan liugu liveksi opastuskniigan. Karjalan kulttuuran ja live karjalan kielen kurssat päivän laskun Suomen yliopistossa maksetaan yli 500 €. Tytti aino sekoittaa sanat päivän nousu ja päivän lasku. Päivän nousu Suomen yliopistossa tietäväinen on. Tytti ottaa dingat lainah. Tytti on vuitti koko maailmallistu punavuksis oljuo verkkuu, yhtehistu viesti kosmosua, hän darogat ollah optiset eistyysyhtyöt. Hän fysillinen tapologi on tähtin juttuinen, valon iestymisen väliaine. Tytti katsoo Karjalan viestit. Ta kuunteloo Yle Uutiset karjalaksi. Ta konsaa televisoros paistah vaiku suomeksi, kun hän onkin silloin analoginen nierun välitys. Ta kulko pitin shahkomagnetilisia ualdaloi, radioualdaloi. Silloin hän olisi kaikkialla meidän ympärillä. Ja se olisi luonnollista. Silloin hän olisi kaikkialla meidän ympärillä. Ja se olisi luonnollista. Silloin hän olisi kaikkialla meidän ympärillä. Ja se olisi luonnollista. Katso ympärillä, muhaile kaikilla. Tälle varma elämä muuttuu paremmaksi. Nyt on aika tajuta, että kaikki on ihanaa. Kaikki on ihanaa. Elämä on ihanaa. Nyt näyttää, että kaikki on ihanaa.